SAMK. Kampuksena koko maailma. Eli me ollaan Team EG. Mä oon Tiina, restonomiopiskelija Mikkelistä. Sitten meidän tiimiin kuuluu myös Paula, kuka on restonomiopiskelija Kotkasta. Mä oon Viveka, mä oon liiketalouden opiskelija tuolta Kouvolan kampukselta. Ja mä oon Jenna, myynnin ja markkinoinnin opiskelija Kouvolan kampukselta. Mä oon Niina, Kouvolasta, Kouvolan kampukselta, tradenomiopiskelija. Mikä sai teidät lähtemään mukaan tälle kurssille? No me ollaan kaikki oltu tosi kiinnostuneita tapahtumatuotannosta, someviestinnästä ja sitten tässä on kyllä ihan huikea mahdollisuus tämmöiseen konkreettiseen yritysyhteistyöhön. Mitä olette tähän mennessä oppineet? Me ollaan opittu älyttömän paljon konkreettisesti ainakin siitä, että miten merkittävä osa some on nykyään yhteiskuntaa, niin liiketoimintaa kuin tällaista tapahtuman järjestämistäkin. Ja ainakin ollaan opittu siitä, että suunnitelmallisuus on tärkeää ja sen suunnitelman pitää olla semmoinen joustava, että jos tulee jotakin yllättäviä muutoksia, niihin pitää pystyä reagoimaan aika nopeallakin syklillä välillä. Ja yksi asia, mitä odotatte eniten Emma-gaalasta? Ei välttämättä ehkä mitään yksittäistä asiaa, vaan koko se kokonaisuus on mitä me odotetaan. Ja on hieno päästä näkemään se niin kuin erilaisesta näkökulmasta se tapahtuma. Eli kertoisitteko jokaisen oman vahvuuden tiimissä? Joo, eli meillä on tosi moninainen tiimi. Tiina on esimerkiksi meidän doer, se on tosi hyvä tekemään ja sellainen säntillinen. Viveka on se meidän nuori vahvuus ja on oikein sille ajan hermolla kaikesta. Ja sitten mä oon semmoinen meidän visuaalinen vahvuus ja semmoinen pikku nipertäjä näissä jutuissa. Ja sitten Niina on se meidän semmoinen rauhallinen ja semmoinen tosi säntillinen ryhmän jäsen. Ja sitten Paula, kuka ei päässyt nyt paikalle, niin se on se meidän järjen ääni ja semmoinen oikea tietopankki. Jes, ja tähän loppuun voitte nyt antaa sitten ihan vapaan tervehdyksen katsojille. No niin, eli ainakin semmoinen meillä tuli mieleen, että jos ikinä teillä tulee opinnoissa vastaan mahdollisuus, että pääsette osallistumaan tällaiseen konkreettiseen yritysyhteistyöhön tai tämmöiseen konkreettiseen isoon projektiin, niin lähtekää ilman muuta mukaan, koska tämä on ollut ihan mielettömän opettavainen, ainutlaatuinen kokemus ja ihana projekti jo tähän mennessä. Innolla odotetaan mitä tulevaisuudessa nyt sit vielä päästään näkemään ja oppimaan. Et ilman muuta, jos koskaan tulee mahdollisuus päästä toteuttamaan jotain tällaista, niin tarttukaa siihen mahdollisuuteen. Ja tässä välissä nyt sit varmaan vielä eletään joulukuuta, niin hyvää joulua ja rauhallista uutta vuotta kaikille sinne ruudun toiselle puolelle.